Hirvee! Tuli käytyä Varkauden Rismassa tekemässä pikaiset ostokset. Nyt ei hirmu isoja tarvinnut ostella, kun yli huomenna tulisi lähtö sinne Keski-Pohjan maalle. Mutta esitelläänpäs nämä nyt, mitä tuolta tuli haettua. Otetaan tästä ensiksi reppu perinteiseen tyyliin, eikä pumpattavan parpapapan tyyliin. Maitua. Maitua. Tropis apelsiini täys mehu. Ja toinenkin sellainen. Ja sitten täällä on kaksi pussukkata. Murpaniini, skinkku Salomon paniini. Murpaniini, känä aura paniini. Kokikartanon tulinen chorizo-paska. Ätrian saunapalli. Myh Little Pony Apple Ruit Rinkki. Vireman Sam Tropisal Ruitti Rinkki. Soap Sexmex Jallupeno Sliset. Ja toinen samanlainen jallupena sieltä. Sitten extra kivesvesi. Spruittia. Ja sitten toinen pusukka. Täällä eräs katsoja toi minulle Savuhovin Tuska, Silli et Manseko, Kyrsää, ja näitä ei saa mistään kaupasta. Että nämä on ainoastaan erikoiserä, mitä ne tekivät chilimakkaran syöntikisaan. Niin toi mulle maistiaiseksi muuten vain Kyrsän. Ja sitten kokikartanon tulinen chorizo-paska, eli toinen tuommoinen. Hetki reikkalainen salatti. Pringles Sourceream et Unioni. Valio hyvä suomalainen arkijyystö. Spruittia. Ja spruittia. Noin, ja nämä ostokset tuli maksamaan 57,30 €. Taisi olla aika tarkalleen. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni spruitti. Tekipäs se höpyä. Noni, oikein mukavaa tiistaita kaikille. Se on Mortonkin.